No niin, selvä. Taisto on tauonnut ja hiljaisuus vallinnut ainakin näin kotiyleisöön, jos ei muuten joukossa, mutta käydään mut muutaman sanan siitä huolimatta läpi tämä systeemi tässä. Lehdistöiden lähinnä nimenomaan. No niin, vieraileva vimpeli. Kivimäki, olitte selvästi parempia siitä, oli kyllä, mutta mistä se paremmuus tuli? No kyllä ulkopeli pitää olla tosi tyytyväinen tänään, että ei ole juuri moitteen sijaan. Muutama palon paikka jäi käyttämättä vähän kiinni, jotta ei ole pallo tippu tai vastaavaa. Sitten ne, mitä Kitee teki tilanteet, ja ainakin nyt äkkiseltä sellainen muistikuva, että on niitä vielä lyöntejä. Ja takatilanne, niin yksi juoksu, sekin annettiin. Et ilman muuta loistavaa ulkopeliä. Toinen asia, mikä olen tyytyväinen, niin panostettiin valmistautumiseen ja ensimmäinen sisävuoro oli meitä sen näköistä peliä, mitä me tultiin niinku tekemään asioita. Ja onnistuttiin niissä, mutta sitten sen jälkeen niin ei voi olla missään tapauksessa kyllä meidän sisäpeliin tyytyväinen. Kyllä se vähän hajosi sen jälkeen. Kitee teki toki hyviä ulkopelisuorituksia myös, mutta se, että sen jälkeen mä en ole tyytyväinen. Toisella jaksolla päästiin 0-0 kunnarilla peliin mukaan ja sen jälkeen tuli muutama hyvä lyönti ja muutama juoksu saatiin ja päästiin karkuun. Mutta että isossa kuvassa niin sisäpeliin me tarvitaan vielä parannusta. Joo, tässä on nähtävissä, että ekalla jaksolla just niin kuin mainittu on 5 ja sitten ei. Toisella jaksolla sitten tässä kolmannessa 7 ja sillä selvä. Peliä oli totta kai sitten selvä, että ei kannata, että siellä väkisin tulee hiippiin puseroon, että tämä on tässä ja nyt. Mutta aika hyvin kyllä analysoit tuota hommaa. No sitten jos ajattelet tätä kokonaisuutta, että kun eletään nyt syksyä kohti, niin mitä tässä teidän pitää parantaa? Koska se nyt on selvä. Täällä ainakin eletään, että sitten kun ne Vimpeli ja Sotkamo kohtaa, niin mitähän sinne sitten tapahtuu? Mitä pitää parantaa? No me ei ainakaan ei yhtä minuuttiakaan niin, että meillä on nyt runkosarjaa jäljellä 6 ottelua. Meidän pitää kerätä pisteitä, että ne mahdollistaa hyvät lähtökohdat pudotuspeleihin. Sen jälkeen on ison työn takana, että edes pääsee mahdollisia loppuotteluja pelaamaan. Parannettavia asioita meitä löytyy, ja niin nyt lähdet tässä niitä sen julkisuudessa erittelemään. Me tiedetään, mitä ollaan tekemässä, tiedetään, missä me ollaan tällä hetkellä riittävän hyviä, ja tiedetään, mitä meidän pitää parantaa. Mutta tämä yksi ottelu kerralla, ja jumalattoman pitkä matka on vielä mahdollisiin edes väliin eri, että tiukasti vaan työhaalit päällä joka päivä. Tämä on selvä. No sitten puputti taas kerran. No niin, sanoisiko näin, että taas kerran. Todella hyvä peli täällä ja ei siinä voi muuta sanoa, kun että katsoo tätä sinun tilastoa täältä, niin näitä lyötyjä ennen kaikkea on aika voimakkaasti. Eli keppiin käy. No joo, ihan hyvin tasaisesti koko kauden. Tänään yksi hyvä lyönti, että ei paljon muuta. Tämä oli semmoinen peli, että tosiaan niin kuin tuossa on puhuttu, että kaksi vuoroparia sisällä pelattiin hyvin ja niillä ratkaistiin tämä peli. Tänään se riitti, mutta ei saa olla kyllä missään nimessä tyytyväinen siihen sisäpeliin. Että tietysti Kiteelle kunnia siitä, että ahdisti paljon meidän vaihtajia ja siinä tuli sitten vähän, meni välillä vähän sormikin suuhun sitten, että hyvin niin kuin pojat antoi painetta sieltä. Että sitten se on vähän tonnäköistä tuo vaihtolyöntipelaaminen, niin kuin ei toimi sitten ne meidän tietyt ratkaisut, että siitä Kiteelle kunnia, että sai kuitenkin 6 vuoroa pidettyä aika hyvin, että sitten kun repesi, niin repesi kunnolla, että paljon pitää kyllä parantaa. Ulkopeli on ollut rautaa koko kauden, mutta sisällä on tullut vähän tämmöisiä erikoisia juttuja välillä. Mutta tyydyttää tietysti 3 pistettä pitkä matka tänne, kun on aina, niin 3 pistettä kun täältä saa, niin hyvä juttu. Joo, pitkä matka, ei ole Kiteen kyllä valitettavasti, kun me ollaan tänne tultu, mutta hyvin sanottu, pitkä matka se on totta, mutta yhtä pitkä matka kuin täältä Vimpeli. Kyllä se on. Joo. No sitten oma peli, vähän niin kuin itsekin vähän vähättelin sitä, mutta oliko näin, että tämä ei ollut sittenkään parasta puhuttia? No ei siinä tullut kuin se yksi hyvä lyönti, että niin kuin sanoin, että sitten
pari kertaa pääsi vielä kokeilemaan sitten aivan poskiosumia. Et. Siihen kun saadaan vielä laatua syksyyn, niin hyvä tulee. Ei siinä sen kummaa. Selvä, kiitos. Sitten kotijoukkue, Puotari. Varmaan oli valmistautumia kaikki jees, en epäile yhtään, mutta sitten se eka vuoro siinä eka jaksolla. Että kun puhki lyödään, niin se varmaan vei jauhutuu, vai kuinka? No joo, mehän päästiin sisällekin ennen, että kyllä meillä siinä varmaan jonkin tason jännittäminen näkyi siinä sisälläkin, että siinä tehtiin kaksi kappaletta etenemisvirheitä ja hyvin selkeitä juttuja, mitä siinä tapahtui, ja sitten kopit ei noussut. Että kyllä me, niin kuin minunkin pitää peilin kahtoa, että epäonnistuttiin tuossa valmistautumisessa, ja se jännittäminen jatkui sitten siellä ulkopelissä. Joo, silmään ottaa se, että tulee arvottoman paljon niin sanottuja kopinnossa paloja ja tämmöisiä, että onko se sitä jännittämistä? No ei nyt, kyllä me on tilastoitu joka kopinnosta paljon, että armottoman paljon, jos koko kausi otetaan mittakaava, niin ei pidä paikkaansa, mutta tämä peli, se piti sisällään kopinnosta paljon ja aivan turhan paljon. Selvä. Mutta Vimperille kaikki kunnia. No ilman muuta, ja kyllähän ne lyö lujasti pallo, ja silloin on mahdollisuus tulla niitä läpilyöntejä aina paljon todennäköisemmin kuin silloin, kun että et lyö noin lujasti, kun kaverit lyö. Ja kolme kunnaria käyvät meillä tempasemassa täällä. Olisiko yhteensä kaikki muut joukkueet saanut tuon verran koko kautena? Joo. Totta kai. Tämä on tämmöisen vanhalle miehelle, minä sanon suoraan, että kun seuraa tätä, kun sieltä Pohjanmaalta tulee joukkue, niin onko meillä Karjalassa huonommat eväät kuin siellä Pohjanmaalla? Ei meillä tämmöisiä lyöjiä ole löytynyt 40 vuoteen, mitä minä olen seurannut. Pohjanmaalta niitä vaan tulee, niitä kovia lyöjiä. Meillä niitä ei tule. Kun jaksat sutki vielä puolenkymmentä vuotta, niin Hannes Pekkinen lyöpi lisää lujasti kuin tämän joukkueessa. Yhtä kovaa kuin tämä puhuin. Hyvä. Koitan sinitellä se vuonna, että ei ole minun kädessä. No joo, leikki sikseen. No Eko, sinua oma peli on tutkot jees, ei siinä varmaan mitään, mutta tulos edistyy. No ei, kyllä se on selvä homma, että saatiin aika chokki hoitoon siihen ensimmäisellä jaksolla heti. Ja sitten samoin kuin tuo yksi vuoro, että se on niin kuin selkeä homma, että ei me ensimmäinen porukka, mikä Vimpeli mankeli on joutunut sitten, että se on niin kuin ihan selvä, mutta eihän nuo lukemat mairittele. Ei sisällä eikä ilmaa. Paljon hyvää, ei se sinne hukkuu sitten tämmöiseen peliin, niin nämä Haapakosken ja Kanalan niin kuin lukemat, ne on poikkeukselliset, että päästään sitten tiettyihin juttuihin kiinni, mutta se sitten niin kuin, ei sillä ole mitään merkitystä, jos sitten on tuommoinen annettujen määrä kumminkin loppupelissä, että se ei lopu sitten yhteen kahteen pelaajaan, ja se on Vimpelin hyvyys se, että siellä on laaja orkesteri ja se lyöntivoimaisuus. Joo, mutta Kivilläkinhän tuossa omassa puheenvuorossa tunnusti, että välillä kipa tuli kyllä ihan jo todella pelaamaan sitä hommaa. No niin, tästä eteenpäin minulla ei ole tähän mitään muuta kuin se, että annetaan lehdistö, onko kysymyksiä, ei ole näköjään onnea.